Etelä ja lounas ja länsi päättää täyden kierroksen, länsi luode ja pohjoinen. Pohjoisessa Lapion tunturit ja laaksot ympäröimää saariston, etelässä Hanko, idässä on Venäjä, lännessä on Ruotsi, niiden kahden keskellä kotimaamme Suomi. Nosta käsi, nyt tarvitset sitä. Pohjoinen, koillinen, itä. Siitä voi alaspäin edetä. Itä ja kaakko ja etelä. Suunnan jo ylöspäin käänsi. Etelä ja lounas ja länsi. Päätää täyden kierroksen. Länsi luode ja pohjoinen. Pohjoisessa Lapion tunturit ja laaksot ympäröimää saariston, etelässä Hanko, idässä on Venäjä, lännessä on Ruotsi, niiden kahden keskellä kotimaamme Suomi. Pohjoisessa Lapion tunturit ja laaksot ympäröimää saariston, etelässä Hanko, idässä on Venäjä, lännessä on Ruotsi, niiden kahden keskellä kotimaamme Suomi. Joen